Suunta on kohti Suomea. Tosiaan eilen aika myöhään illalla, yöllä joo, kävin sen kontrollin siinä Tornio, Haaparanta, mestat ja vähän pidin taukoa, lähdin vielä ajaan siitä ja sitten jossain vaiheessa totesin, että ei kulje yhtään. Ja pysähdyin siihen tienlaitaan ja mietin, että mitä hän tekisi, niin siinä oli vieressä joku vanha tielinjaus tai joku tämmöinen päättyvä katu, mikäli kuitenkin päättyvä tommonen. Joku kasa oli siellä päässä ja totesin, että pyörä siihen kasaan nojalle ja ukko piviin. Ja en jaksanut ottaa edes makuupussia, oli aika lämpöinen. Tunnin verran nukuin ja luonnollisiin syihin heräsin, eli pirunmoiseen orkkaan. Oli hyvä motivaatio lähteä polkupyöräilemään. Ja sitten onkin tullut ihan makeesti. Äsken söin pizzan tuossa Pajalassa. Varmaan joku 20 ennen Pajalaa rupes väsyttää ja siihen asti tuli niinku ihan kivasti. Tää mulla on 30 varmaan Suomeen. Siinä taisi olla kauppaa ennen kuin mennään tosta sitten yli. Tarvii ehkä vähän kattoo jotain evästä ja Red Bullia ja tämmöstä peruselintarviketta. Reilu 300 kilometriä tätä hommaa jäljellä. Hyvin huomaa, että pää on vinksahtanut, kun 300 kilsaa tuntuu, että se ei ole niinku paljon mitään. No ei sitä nyt kyllä. Tässä tarvii yhden kunnon unet vielä nukkuu. Muuten ei tule mistään mitään. Siinäkin koko kyllä tällä joella. Noni, takaisin Suomessa. Hyvä. Tähän sitä keksis. Pitäisikö ajaa vaikka polkupyörällä?